Suomalainen työ mun mielestä se on niin kuin aikoinaan ollut hyvin konkreettista, että siellä on pelloilla väännetty ja suota käännetty. Sen työn luonne on muuttunut kovasti, mutta yhtä lailla siinä arvoa tehdään koko ajan. Tämä on perinteitä kunnioittava maa, että täällä tehdään asioita perinteisillä tyyleillä ja tämä kuvaveistotaide on ihan omintakeista. Meillä on aihe tältä Suomen omasta historiasta ja luonnosta ja designista. Rehellisyys, ahkeruus, tehdään asiat kunnolla alusta loppuun asti, niin se on suomalaista. Minua inspiroi haasteelliset tehtävät, jotka näyttää mahdottomalta. Erityinen tarkkuus, miten pienillä elementeillä saa isoja asioita aikaa. Joka työskentelee juhlarahojen parissa, niin on harvinaisessa ammatissa. Ja siitä on syytä olla hyvin ylpeä.